lyön videon pariin. Nyt on vähän vlogia. Ja nää tässä näin siis koko ostoksille. Vähän shopping! Tekee niin mieli shoppailla. Shoppailet aina. Sun rahoilla. Joka kerta. Sitä on aina joka kerta kun me mennään shoppailemaan, niin aina joku tulee joko unikeskustelu tai sitten jotain likasta. Onko se nää? Onko se etäunesta? En todellakaan halua. Hyi vittu. Tämä on varmaan ihan vitun likaa siellä. No arvaa vaan. Arvaa vaan, no ihan saatanan likaa siellä. Tällaisella vaan nyt ollaan. Kattokaa. Siellä mennään rekkoja ja sitten tässä on tämmönen tyyppi. Eikö ole hieno kuva? Eiks mun kuva? Siinä on tehas. Ja paskatehas. Ja se joka viikko. Vai mitä? Ja se joka viikko paska täällä. Hyssä. Ei kun mulla on vaan kyllä. Ei, niin on mulla. Tällä hetkellä kainaloitten alla. Vähän kylmä. Vähän tuulee. Ei saatana. Mä laitan kyllä hupun. Nyt mä näytän joltakin huumetyypiltä. Mut sitähän me ei olla. Hei vittu. Shopping! Mä en tiedä, miksi me edes kuvataan tätä videota. No just katsotu oikeeta, että yssä sitten. Ai Varmaan siksi kun mä oon niin tottunut kuvaamaan My Day-videoita. Joo, no en oo kyllä ikinä kuvannut My Dayta, että oon tottunut pelkästään niitä videopelejä kuvaamaan. Erilaista kontsaa. Olisiko seuraavaksi My Day aamu? Kaikki vituttaa. Voisiko seuraavaksi semmonen video, ränkätään kaikki tubettajat? Vai mitä? No en kyllä tiedä. Viimeksi kyllä ehdotitte tossa. No eikä ehdottanut. Ei saat! Okei. Me lähteä shoppailemaan. Ollaan sit näin. Mitä varmaan ei puhelinkin lähde tuulen mukaan. Se on vähän niinku se pussi. Taksi. Ei ollut ainakaan meidän taksi. Oh. Sormi tuli eteen. Jumalauta. Jos mikä kuvat olla kuvalla aina. Oh. Varon, että ei tiputa. Ei tipu. Ja ei tiedä. Saisit tosta uuden. En kyllä osta. Kyllä ostat. En osta. Kyllä. En osta. Kyllä, kyllä synttärilahjaksi kyllä ostat. En. Joo. En. Tässä on vähän miettinyt, mitä tämä tyyppi aikoo mulle ostaa. Kertokaa kommenteissa. Se voi antaa sulle vinkit. Eli kerro vinkit. En tiedä. Eiku kerro nyt ne vitun vinkit. Noniin, mitä saa mullekin sanoa? Miten toimii patterilla tai USB-johdolla? No joo. Se on ripustettava seinällä, se on koriste. Vaihtaako se väriä? Perkele! Siinä on täällä vinkit. Koittakaahan arvata. Jos nyt kukaan edes kattoo. Minä katon. Kirjoitat itse sit sinne. Mä katon teidän kommentit. Vähän katsotaan. Kyllä mielenkiintoinen kuvakuvaksi. On kyllä. Ihan vitun saatana mielenkiintoinen kuvakuva.
En mä tiedä. En mä tiedä. Kerro muuta vaan. En mä tiedä. Mitä Apina teki sun kanssa? Perseili. Tää on vähän silikaluudia. Mitä Korilla teki sun kanssa? Hei, Mitä? mitä Korilla teki sun kanssa? Näytti persettä. Ihan vitullinen. Miks me ollaan näille? Ihan oikeesti. Katsoppa vaan se yksi video, mikä mä ja mun kaveri kuvattiin. Ei, no en kyllä halua. Kuvattiin puu ylös ja sitten sillä oli ne kalat ja ne hei. Se oli tää sieltä silleen kiesua ei oltiin sitä. Ei. Se oli se pikkukoira. Oikeesti. Se oli se pikkukana. Haluatteko nähdä maisemaa? Hakkat. Siinä on joku patsas. Siinä on kissakahvila. Mä nyt oikeastaan tästä. Siinä on hieno kuusi. Ihan paskan näköinen. Autoja. Siinä on kato meidän ajoneuvo. Tuolla on ajoneuvo. Saaks mennä nukkuu? Miksi? Et saa. Et saa, kun me nyt shoppaillaan. Minä näitä vittuunsa. Sä itse halusit. Joku ei pahoja. Niin. Ei oo kahvia! Sitten vähän näytetään mitä me ostetaan ja... Joo. Haluatteko nähdä maisemaa? Ette saa. Paskat maisemaa. Mitä? Ei kiinnosta. Haluatteko nähdä ton naaman? Ette saa. Ne on koko nähneet mun naaman. Niin on. Mun Instassa ei kun TikTokissa ja kaveritten Instassa ja TikTokissa ja sitten YouTube-kanavalla ja tähän on vaikka missä. Mut Ja onneksi sitä ei tiedä, mikä päivä se on niinku tuolla minun kanssa stadissa. Tuu Pekonissa. tai ennenkaan vielä joku päivä. Niin. Ja sitten koska kato, meillä on vihreät valot. Vittu kerrankin. Vihreät valot. Siinä on hieno valo. En jaksa kuvata naamaa. Saatte nähdä maisemaa. Jumalation. Täällä vähän tuulee. Oh. Älä nyt tehdy. No, osittain. Kato. Beautiful. Jää? Ei saatana, akku on vähissä. Älä kuvaa. No Olisit laittaa sulle turri. En mä ehtinyt. Miten sulla oli koko ajan aikaa? Meidän piti lähteä. Sulla oli aikaa, se vaan petkuloit. Ei, akku loppuu. Ei pysty kuvaa, jumalauta. Mahtavaa. Ai niin no. No tästä tulee erillinen sitten ostosten esittely. Tänään vielä. Hei hei.